No niin käy. Elikkä mitä meillä tänään on ruokana? Meillä on ruotsalaisen ja venäläisen keittiön parhaimmista, eli vodka ja suurströmming. Aivan. Onko tämä entuudestaan tuttu tuote? Kyllä on ihan ensimmäistä kertaa viin. Joo, kyllä selvä. Tulkaapa yleisö vähän kanssa. Niin, oli porukalla puhe, että ruvetaan tästä vähän herkuttelemaan. No niin. Hyvä. Saattaa olla vitusti painetta tuolla. Mihin helvetti, kun se kusi päälle? Pikkusen löysi ja pois sieltä, että... Ei se lähtenyt vielä tähän suuntaan, niin en... Tuuli. Mä vielä kun purkki ei oo auki. Tänne pelaatte ensimmäiseksi. Tuoksu on. Hyvä ettei osunut se tuli. Väkevä. Haluatteko? Ota Arni hörppy siis. Aikamoinen, mutta ei kovin vahva. Ei tällä näin kuin tuulee onneksi. Tämä onneksi jäähytettiin hyväksi, niin tuota... Sieltä. Siinä on sivakka. Mikä siellä on? Voi tietysti miten isoja paloja. Tuosta. Niin tuota... Pistetäänpä tätä tuota... Lautaselle tätä herkkua. Oi, juu. Sehän nyt perkele kokonaan kukkaan. Tuoksu on melko Esa. Moi moikka. Kameramies on hirveä tyttä, että tän nenällä hei. Ei saatana hei. Mä olisin kyllä veikannut arskaakin ensimmäiseksi. Nyt on tuota pakko tunnustaa, että joulun paksun ruokavalio on tehty tehtävässä ensimmäisen kohdalla. Ei mitään, lähdetä tästä jakamaan. Pistetään vähän palautta tuosta matlera. Nyt tämä pakko tunnustaa, että saatetaan tämä ihan mulle syömät. Ei sitä äkkinä ne uskoisit, kun... Ei tuo kukaan näkkää, että tuota, mitä on tämmöstämä tavara ja... Hyi helvet, tätä haettua! Esä... Niin ne sanoo, että kolmiset, että... Nokasta pitää kiinni ihan... Pyrstössähän on ne parhaat palaset ja... Ei vittu, tuo oli tuo kohta, kun... Tuo sisukset mä ollut tuon... Ota pyrstö palanen, niin tuota... Nyt lähdetään kokeilemaan. Patleta ees. Mä leikkaan tosta purkista. Joo, mä leen sievästi varovasti sitten. Sieltä pyrkää. Vittu tää perkele lusikalla on, jos satana haijo. Ei vittu, aika apokalyptinen oli tuo. Hyi saatana. Noniin, onko se potku tosta? Särvintä. Hyi saatana enemmätti. Onko suus? On. Suola on väkevä. Epäilemättä. Ihmeessä maku ei kuitenkaan ihan niin paha kuin tuo haju. Ei oo. Eli kyllä se... Se on vaatii suolasta. Kyllä se tuo... Siitä lähti uusita kieto. On tunnistettava, että tuo... Haju se tässä se pahin, mutta... Ei tätä... Tämä enempää tuolta minä ainakaan mennyt ottaa. En minäkään, kiitokset. Kelle lähtee seuraava silaukka? Jäille. Pitäisi kysyä naapureilta, täällä olisi nyt ilmaiskokeilu. Vielä ei mennyt kaikki. Mihinkö pitäisi kun ottaa liinipöytöön tämä porukki? Jätetään väliin. Mutta tuota, Rati toteaa näin niin illan kähdässä, että tuota, kaikkein ne ruotsalaiset suuhunsa pistää. Näihin kuvia tunnelmiin. Yes.